Hyvä huomenta päivä. Tervetuloa osa numero 2 parin Subnautican parissa. Mitä me tehdään tällä kertaa? Ei muuten mitään haju, kun mä oon viimeksi pelannut tätä 14. helmikuuta. Mä en muista yhtikäs mitään. Radiossa ei ole viestejä. Mutta mitäköhän me voin tehdä? Resurssit, perusmateriaaleja, titaania me... me voin tehdä titaania. Niin joo, kun me tultiin viimeksiltä seikkailulta, me saatiin titaania sun muuta. Irtaimisto, varustus. Itse asiassa me voitais tehdä... Onko meillä... Mikä meidän inventoritilanne on? Tarvitaan happisäiliö. Happisäiliö on kyllä nyt kyllä ehdoton saada, niin me pystytään olemaan pitempään sukelluksissa. Sitten tulee hyödyllinen ja... Sitten me tarvitaan sen rakennuslaite, että me päästään rakentamaan. Happisäiliö, niin me pystytään vähän olemaan pitemmän sukelluksissa ja saadaan tästä vähän hauskempaa tästä itse pelistä. Tulipas mieleen yksi asia tarkistaa tässä, että onko mulla mikki oikea asetukset tuolta. On, kaikki on hyvässä kunnossa. Noin, me saatiin lisää happisäiliö. Irtaimista varustus. Me tarvitaan välineet. Mitä me tarvitaan vielä meidän? Meillä on skannerit, meillä on rakennustyökalu, johdotussarja mikrosiruakku, perusmateriaalit, elokroniikka. Me tarvitaan mikrosiru. Korallinäyte, kulta- ja kuparijohtoa. Kuparia. Me tarvitaan kuparia, eli lähdetäänpä sukellusreissulle. Tänään on 7. päivä, ja tämä tulee iltapäivästä ulos tämä jakso. Joten meillä tulee olemaan mukava päivä tänään. Kyllä, kello on 7.30, kun minä tätä nauhoittelen. Wow, pyllykala! Äi! Miksi ne pitää aina mun pyllylle tulla? Ärsyttäviä ötököitä. Kristalli olisi siinä tarjolla. Joo. Please, ei lisää pyllykaloja. Jep! Ai perkuleen! Peppu tulee pipiksi tässä. Ai niin, me saan tältä sitä sulfuria. Mikä meidän inventoritilanne on? Oikein hyvin on. Tarvitaan kuparia, tällaista kaikkea ihanaa. Titania tietenkin. Of course, titania tietenkin sitten. Okei, happihyppelyllä käydään. Mä inventorisivuun, sä lähdetään sitten enemmän sukeltelemaan tässä ympäristössä. Ja katsotaan, mitä me löydetään. Subnautica! Tämä oli toivetussa peleissä mulla aikanaan, mutta te ette niin hirveästi tätä katselleet loppujen lopuksi. Onko mulle täällä mikään tilanne? Hieno. Noin. Me pitää tehdä se meidän perusrakennukset kumminkin, saadaan se yksi rakennus aikaiseksi, niin mä oon tyytyväinen. Me pystytään ruveta tekemään varastointia sun muuta sinne. Aha, puhelinkin ilmoittaa olemassaolosta. Ui vitsi, mällipylly. Mulla on kyllä ihan omat nimet näille kaloille vai mitä? Yökin päällä, onneksi meillä on tää lamppu. Mällipylly. Mulla on hyviä nimiä näille ekokki. Tarvitaan nyt sitä kuparia. Titania saatiin. Sitä on aika paljon tuota titania nyt tarjolla loppujen lopuksi tässä. Kuparia tarvitaan aika paljonkin. Happisäiliö, se oli iso asia meille. Me pystytään aika paljon enemmän nyt sukeltelemaan. En tiedä, teikö vähän väärässä järjestyksessä. Please, ei mällipyllyjä. Kristallia tarvitaan aina. Onko tää kvartsia? Sitä tarvitaan aina. Nostapa pintaa. Hei, meillä tulee aurinkokin ylös, niin me saadaan happea tässä. Oho! Me ollaan sukelleet aika hyvin. Okei. Tuolta löydetään heti kahdella. Molemmat yritykset. Titania. Kuparia, jes. Tähässähän lämpövoimalat tulevaisuudessa. Kyllä, tämä peli on sinällään se mulle kumminkin tuttu sen takia, kun mehän tätä aika paljon live-striimattiin. Olisiko tässä jotain kannattavaa? Me tarvitaan leikkuri, että päästään sisään. Pääsikö tänne muuten sisään? Vähän pinnassa lähdetään kattelemaan tuo kumminkin. Meillä ei ole ruokahommat päällä ihan ollenkaan tässä. Ihan sen takia, kun
Tänne ei päässyt sisään, mutta kun skanneri avulla, tai siis leikkuri, mitäs tulos? Mitään. Olisiko täällä sisällä? Ei oo mitään. Kenen se voi skannata? Jättikoralliputki. Jättikoralliputki. Kalkkikivilohkari. Katotaan. Ottaisiko tää mitään meidän kuparisaanti? Ui, saatiin kupari. Nyt lähdetään tuonne alukselle kattoon. Tarvitaan se builderi. Me pitäisi saada ainakin yksi rakennus tässä jaksossa aikaiseksi. Muistakaa ehdottomasti tykätä tästä videosta, että oikeesti, että nautitte Subnauticasta tämmöstä vähän Minecraftimäisestä let's playstä. Munaa olisi tarjolla. Munaa. Nelillä on köyhät jutut. Kyllä, huomaa, että kello on vielä aamulla aikaisin. Ei ole tullut rattioviestejä. Tämä tarvittiin irtaamista. Vai olikohan meillä se builder? Tehtiinkö me se viimeksi? Lamppua, skanneri. Meillä on rakennustyökalu. Mitä me sitä tehdään sitten? Noin. Mitä me tarvitaan? Tuntemattomat ainesosat. Kiva. Me ei voikaan tehäkään sitä. Okei. Lähdetäänpäs uiskentelemaan. Ei niin joo, me saan se yksi torpedohomma. Siis se. Irtaimisto, varustus. Me tarvitaan siis... O2, suuren kapasiteetin. Oho! Lasi, hopeamalmi, ensiapupakka. Räpylät me tehtiin, sillä on kompassi, heiluva, välineet, sijoitettavat. Hetkinen, eikö me löydetty viimeksi sieltä varustuksista se... Okei. Okay. Äänilokki, havaittaessa, bla bla bla. Tietopankki, geologiset tiedot, ympäristöskannaus. Sinikopiot. Paneelivaprikaattorit, rakennustyöt, kalusto, ilmapumppu, kulkuneuvot, meriliidin. Meillä pitäisi olla meriliitimen tämä kopio. Kuvakalleria, piikon manageri, pelastuskapseli. Tuolla me käytiin silloin. Sinikopiot. Eikö meillä ole mukaan meriliidintä? On se. Akkuvoiteluaine, kuparijohto. Resurssit, elektroniikkaa, kuparijohtoa. Meillä pitäisi olla sinikopiot. Eikö se tässä tehdä se meriliidi? Irtaamisto, varustus. Miks ei näy täällä? Ok. Lasi. Piikon manageri. Me käytiin tuolla. Mä otetaan... Meidän sua pitänyt vaihtaa, että saat olla kaikki sinne. Sua oot punainen. Tavaraluettelo. Ok. Sinikopiot. Meillä on meriliitimen tuo. Miksi ei näy tuolla? Akku- ja voiteluaine. Noin, katsotaan, että löytyisikö sitten tuo jostakin tuolta. Vai sitten mä oon täys sokee. Elektroniikka. Mitä me tarvitaan? Akku. Happosientä. Saahan sitten tuo meriliidi. Happosientä. Saada tuosta noin pari kappaletta. Mikä takia se ei näy tuossa tuo... Ihan oikeesti toi meriliidi. Mä voin aina onneksi... akku. Miksi tässä se meriliidin tehdä? Välineet. Ok. Sijoitettu. Siellä se oli sijoitettavissa. Joo. Se oli vähän vaikeassa paikassa. Hörppi tästä kahvikroppaan. Niin. No niin. No niin. Öö.
sitä ykköspaikkaansa. Okei. Itse asiassa me voitais... ei se ollut tuolta. Me voitais sinikopiat piikon managerista laittaa toi näkymä ja lähteä kumminkin vielä uusi käänty tekemään siellä. Mä laittoin sen päälle. Tuolla. Noin. Lähetäpä käväsemään kumminkin tuolla vielä uudestaan. Tää voi olla jotakin vielä mulla missattuna. Samalla katsellaan vähän tätä ympäristöä. Mä tiedän, että nämä ovat hieman tylsiä nämä minun Let's Play-tyylit. Minä en tee mitään mahtavaa vielä tässä vaiheessa peliä. Ollaan kumminkin vasta toisessa jaksossa. Live-striimasimme tätä ennen julkaisua hyvinkin aktiivisesti tuossa viime syksynä vuonna 2017. Ja te kovasti tykkäsittekin niistä live-striimeistä, mutta nyt mulla on... Tuli tässä pari päivää striimailtu Infinite modpacki parina maanantaina ja tiistaina. Mä pyrin striimailemaan teille maanantai- ja tiistai-iltaisin. Mä pyrin teille striimailemaan aina ja kaikenlaista tällaista ihkuu kivaa, ihanaa tekemään striimejä. Justiinsa Minecraft-striimiä ja tällaista kaikkea kivaa, eikö hieno idea. Silloin striimailla ja katsella vähän striimiä, aina Minecraft-striimiä, joko Namelessia tai sitten Infinitein packia tai... pari tuntia. Niinkö meillä jotakin täältä huomaamatta? Tuli vaan mieleen. Ei oo ensiapupakkauksia. Skanneria ei saa auki. Leikka kuulokin. Jos katsotaan tästä ympäriltä kumminkin. Nyt kun meillä on happisäiliä tämän meriliidin. Meillä on radiotietoa. Äkkiä kotia. Katsotaan samalla tätä pohjaa, jos tältä löytyisi jotain kannattavaa. Niin on random paikkoja ne skannattavat hommat, sen mä tiedän. Okei, nostapa pintaan. Hakee happea ja nyt sukelletaan tänne. Koska mä näen tossa jotakin skannattavaa. Graviansan sirpale. Blueprinttiä. Roskakori. Skannaamme roskakorin. Tuolta meriliitimisen rupallissahan titaania, kun se on skannattu. Joo, mä saatiin muutama titaani. Tuossakin näyttäisi olevan Graviansan sirpallissahan titaania. Joo, tuossakin on Graviansan sirpallissahan titaania. Sitten mennään sinne kuuntelemaan meidän viestiä. Mikä meillä radion tuli, kun sille tuli se radio. Herrajestas, nyt on kyllä Graviansaa tarjolla. Herrajestas, mikä Graviansa pommitus. Noin. Katsotaan ympärille tuosta vähän kummiski. Roskakori. Nyt nostan pintaan. Lähetän tuonne meidän kotikapselille. Mä oon oikeastaan vähän kaivannut tätä Subnautican kosteita ja rauhallista maailmaa. Tää on sillä Subnauticassa oma... Tää on niinku kutsuttu ja niitä on... Steamin, oliko tää niitä Greenlight-pelejä vai mikä se onkaan Steamissä. Tää pitkä aika oli betassa, ja sitten tää julkaista, ja tää saakin käsittääkseni lisäosaa, ja kaikkea uutta kampetta tulee edelleenkin ihan samanlaiseen malliin, mitä mä oon käsittänyt tätä, en tiedä, muovipullo varmaan tulee sinne kertomaan, hänhän on yksi suomen kielen kääntäjistä, hän muovipullo tässä, niin hän varmaan tulee kommentteihin kumminkin kertomaan jotakin hienouksia ja ihanuksia ja tällaisia. Pätemään sinne ja kertomaan kaikkea ihanaa tietoa sinne, niin kuin aikaisemmassa osassakin taisi käydä siinä. Aikaisemman osaajan laitan sinne kortteihin ainakin, ellei sinne jopa sinne videon päättymiseen. Meillä on viestiä pukkaa. Otetaan tuo kapseli pois, me käytiin siellä. Gravian saa siirrettävän telakkaan, tarvitaan vielä kampetta. Sut me pistetään nyt piiloon, me ei tarvitse nähdä sitä. Saataisko me tehtyä tommonen varustus kakkonen? Lasi, titaania, hopeamalmia. Onko meillä hopea?
Katsotaanpa. Suolakidettä, lyijyä. Oliko meillä hopeita täällä? On. Hopeamalmi. Lasi me saadaan tehtyä. Ehdottomasti. Resurssit, perusmateriaali. Lasi. Sitten mitä muuta me tarvittiin varustukseen. Lasia 2. Joo. Eli tähän toinen lasi. Sitten meidän pitää ottaa tuo ilmasäiliö, tuolta me saadaan tuplattu meidän ilmamäärät saman tien. Tuolta otetaan sut, niin meidän pitäisi saada tuo, niin se on heti parempi vai mitä? Varustus. Suuren kapasiteetin happisäiliö. Kyllä, kiitos. Pitäisi mennä sinne 100% tuo meidän happitilanne ainakin. Oi, 102,5. Meillä on lisää radioviesti. Okei, meillä on apua kumminkin tulossa. Kumminkin on tulossa apua. Se on äsken just yö. Miten se nyt on taas päivä? Oho. Hyppii, hyppii. Teho 79%. Meidän pitää kyllä se akkulaturit saa piakkoon käyttöön tällaista. Noita isoja kavereita. Inventori. Tarvitaan se skanneri nyt. Missä meidän skanneri? Where is our scanner? Uh-oh, no. Tota, ettei ole tule mitään skannattavaa tässä vaan. PDA, kiitos. Vilkaistaan siinä lopussa tuo. Ok. No siinä olisi ollut merikoisirpale meillä skannerimatkassa. Mihin mä sen skanneri ihan oikeesti hukkasi? Tää on oikeesti naurettu, kun mä hukkaan joku skanneri. Me pitää tehdä uusi keikka tänne. No se ei oo kumminkaan, saadaanpa videolle hyvä pituus. Samalla tutustutaan tähän paikkaankin ihan kohtuullisesti. Muistakaa ehdottomasti painaa sitä tykkäysnappia. Se on ikävä, kun sitä tykkäyksestä pitää nykyään muistuttaa, mutta se on vähän... Muuten teillä tahtoo se unohtua. Siksi on videossakin mulla... Mä mielellään poistaisin videosta, niin muistithan tykätä videosta ilmoitukset kokonaan. Sitä mä ootan, että tulisikohan tähän multiplayeri. Multiplayer modi on ainakin. Sitten vois vaikka lusikan kanssa pelailla sitä ja... Nakkasinko mä sen skanneri ihan oikeesti tänne? Joo. Tää on hölmö, kun se pitää noin. Ja sitten näin. No niin, lähetäpäs pimeessä sinne sitten. On meillä onneksi tässä valo. Missä se kapseli nyt on? Oot sä tosissa, että mä hukkasis? Okei. Miten mä voin hukata tuommoisen tuolla? No niin, mutta... Hei, kertokaa me, miten teillä on nyt, tässä on nyt viikko 10 menossa, eli tässä on täällä Pohjois-Suomessa on ne hiihtolomat. Oletteko te hiihtolomareissulla, oletteko te laskettelemassa vai oletteko te reissun kotona vai miten te vietätte hiihtolomaan? Tai miten te olette viettäneet hiihtolomaan, kun osallahan se on jo ohitse. Minkälaiset teillä on ollut nämä lomat, että mitä te olette hommalleet ja tällaista? Kertokaa vähän tuonne kommentteihin sellaista. Mutta ruvetaan sitten tässä lähteä kauppaan tämän nauhoituksen jälkeen ja tällaista ihanaa kahvia vähän koneeseen vaan ja... Kyllä tää kahvi on jumalten juoma, ei sille mitään vaan voi.
Kyllä tää on jumalten juomaa tää kahvi. Ei, sillä ei voida ihan oikeasti mitään. Se on jumalten juomaa. Se pitää miehen elossa ja voimissaan. Noin, meillä vaan loppuu tästä piakkoin akku. Mä en muista yhtään, miten tässä vaihdetaan ne akut. No niin, ja päiväkin alkaa nousemaan tässä. Merikoin sirpale. Ok. Oh, merikoi. Okei. Okay. Mulla on valoisuus tässä aika korkea, niin tämän pitäisi näkyä teille, vaikka mulla ei ole lamppu päälläkään. Okei. Okay. Okei, okay, mikä sä oot? Ai niin, sä oot tuo hiekkahai. Sand shark. Näkyykö muuta kannattavaa tässä? Okei, okay. Ainakaan mun silmän tulla näkyy joku boksi. Käydään vilkaisemassa, mitä, onko tuolla boksissa mitään. Ei oo. Olisiko tuolla lisää merikoisirpaletta? Tuleeko sitten jo titanimet, joko meillä on merikoi jo valmiin? Ok, sieltä löytyy vähän merikoita. Nostanpa pintaan katsomaan tuo tuolta. Tuo paikka pitää käydä skannailemassa. Noin. Puolet olisi kyllä vielä, 50 olisi ollut vielä happea jäljellä, että apatti puolet vielä jäljellä. Huhu. Niin, kiva. Kiitoksia. Oh fuck! Oh fuck! Mä unohdin kokonaan, että tuo aurora räjähtääkin. Redis. Säteilypuku. Et tällainen. Mitäs tulta löytyy? Skannerihuoneen sirpale. Ok. Merikoin sirpale, me saan se merikoi. Sitten me tarvitaan se siirrettävä telakka, että me voidaan sut edes rakentaa tuo merikoi. Me tarvitsen nyt metalliromut. Mikä mun kimppuun kävi? Merikoin sirpale, me saan titania siitä. Me emme kyllä olisi tarvinneet sitä vielä. Tänne pääsee jotenkin sisään. Mä en muista yhtikäs mistä. Mutta mä käymän pinnassa ja mennään sitten tonne sisään. Sen jälkeen lopetellaankin videon, palataan sinne kotiin ja katsotaan mitä me tehdään seuraavassa jaksossa. Sitä mä en voi vielä luvata. Mulla oli pientä kahju mitä me tehtäis seuraavassa jaksossa. Rehellisesti. Nostanpa pintaan. Happee, tahtoo happee! Noin. Tänne muistaakseni pääsi jostain vielä sisälle. En vaan muista yhtäkäs mistään. Onko tää muuttunut? Tuollakin olisi ollut merikoin sirpaletta. Okay. Vai oliko tää vaan se ympärillä olevaa kampetta? Paikka. Jättä, tää on nätti peli, sillä ajatella, että tääkin on indie-peli. Mä tein, indie-pelit on viime aikoina kyllä ollut paremmin tehty, joka nää iso budjektin, miljoona budjektin pelit. On niissä indie-peleissäkin ollut isolla budjektilla titania. Okei. Okei. En mä näe mitään ihmeellistä. Okei, täällä enää. Mikäs sä oot?
Skannerihuoneen sirpale. No niin, sitä voi olla jotakin iloa tulevaisuudessa. Metalliromu. Puria. Okei, se meni sinne. Okei. Tää just tällaista etsittää alkuvaihe tässä, ennen kuin pääsee kunnolla rakentelemaan. No joo, ei oo hätää. Sinällänsä. Jo vähän onkin samaa aikaa. Okei. Tuolla on reikä. Mistä päästään sisälle? Tää muistaa, että se on tossa niin kuin sisällä. No niin, nouse. Huhu. Nouse. Tuli vähän niinku vanha mies makuuhuoneessa. Nouse. Joo, siellä oli sitä radioviestiä. Täällä oli reikä. On vettä. Okei, täällä on jotain. Valoheiti. Niitä tarvitaan tulevaisuudessa, kun mennään pimeille alueille. Emme näe. Tuolla on boksi. Me tarvitsee kyllä itse asiassa vettä ollenkaan. Täällä oli reikä. Brown-puvun sirpale. Okei, nyt rupee näyttää jo hyvältä sinällään. Se kyllä löytyy jo Brown-puvunkin sirpaletta. Okei. Okei, siellä huoneessa ei tän ollut muuta. Tää on niin vaikeasti orientoitunut tää alus. Pöytää skannattavaa. Ei ole niin tärkeetä, mutta komentotuoli. Kolkytsekkaa niinkö happea jäljellä. Kuollaanko me tässä jaksossa? Oh, we gonna die. Kiitoksen takia, kun mä orientun tätä paikkaa. No niin, kuoltiin. Kuolema. Tää onkin hyvä lopetella jakso. Jee. Kuolit ja menetit osan tavaroistasi. No, se ei onneksi ollut maailmanloppu. Huhhuh. Mutta, hei, me saatiin jotain skannattua. Okei, kätevaprikaattori, irtaimisto, varustus, säteilypuku. Ja hapenkierretä, johdotussarja ja kuituverkko, resurssit, perusmateriaali, kuituterasharkko, titaniumia ja litiumia, ok, irtaimisto, säteilypuku, lyijyä ja kuituverkkoa. No nyt katsotaan tuon radioviesti tuolta. Mutta hei, me lopetellaan tämä jakso tähän. Kuolema tuli, mutta me nähdään, tallennamme näin. Ja me nähdään seuraavan osan parissa, tai seuraavan videon parissa. Muistakaa ehdottomasti painaa sitä tykkää-nappia. Jos oot uusi kanavalla, niin paina vielä sitä tilaa-nappia. Ja sinne tilaa-napin vieressä on sellainen hieno kellon kuva, niin paina vielä sitä, niin sä saat aina mun videosta ilmoitukset. Ja se on mukava teillekin aina tulla tietoa, että multa on tullut uusi video, niin te ette unohda varmasti katsoa sitä. Me nähdään seuraavan osan parissa. Muistakaa tietenkin jakaa myös kaverille tämä. Ja mitä mahtavinta kevätaikaa teille kaikille. Nyt neli kiittää ja kuittaa kaikkia ihania ihmisiä. Se on nytten moikka! Moi!